No niin, Unski, Enosta, vanha liitto, 56,5 vuotta ikää. Ensimmäinen sarja oli 18 kertaa 100 kiloa, sitten sotilaspenkissä 120 kiloa ja nyt on edessä 130 kiloa. Sotilaspenkki. No niin. No niin, Unski, vanha liitto, Eno. Pukka se ylös vaan. Sulla on niin äärimmäinen toi kestävyysvoima. Ja harvalla kyllä nuorellakaan on tuommoista kestävyyttä. Kevyesti. Ei voi olla totta. Painoko se mitään? Ei mitään. Kun se noin kevyesti. Se on siinä. Hyvä, Unski. Sehän on hyvä. 30. Joo, sotilas. Oot sä kyllä ihmemies, saakeli. Jätkä vaan paranee vanhetessaan. Vanhan liitto, sinä oikein perusäijä. Hyvä, Unski.